ihana aihe ja ihania vieraita täällä. Ja katsotaan sitten, meillä on tuo alakerrassakin sellainen kunniavieras, jos me nyt jo paljastaa jotain liikaa. Näin. Ja monta asiaa itse asiassa, jotka liittyy meidän yhteistyöhön. Ja ideana olisi varmaan se, että Salla voisi ensin kertoa ihan kulkureiden toiminnasta yleistä. Ja muutamalla sanalla. Joo, mä lupasin keskeyttää, jos on vielä 9 pidän jos tätä esitelmää. Oltiin tällainen meidän agendaksi sovittu. Ja sitten sen jälkeen mä näytän, no tää jälleen kerran, mutkin pitää varmaan keskeyttää, koska mä näytän muutaman kuvan ja mä katsoin jo, että tässä niin kun kansiossa nyt oli yli 200 kuvaa. Mutta ruotaan niitä sellaisella hyvällä vauhdilla eteenpäin ja hypitään yli ja näin edespäin, koska siis juttuahan riittää ihan hirveästi. Ja sitten muutama sana kerron tuosta erikoiskoira Affe-kirjasta ja sen linkistä sitten tähän niin kuin rescue-toimintaan ja miten koirat liittyy mun omaan elämään ja ylipäätään se on se linkki niin kuin meidänkin yhteistyöhön. Ja sitten vielä meillä on nuo rusetit, mutta tällaisia pieniä asioita, paljon kaikkia asioita, mutta tähän ei ole tarkoitus silti olla mikään esitelmä, eli käykää hakemassa juomaa, ruokaa, saa liikkua ja hengitellä ja kaikkea, ei tarvitse sillä tavalla. Tämä on tällainen vapaamuotoinen, jonkun aikaa kestävä pörinä. Niin, joo, yritetään, että ei tosiaan puhuta puolelta. Just.